No, tällä hetkellä laulan keskiaikaista laulumusiikkia Vanitatum Vanitas -lauluyhtyeessä. Ja sitten laulan tanssimusiikkia kokoonpanossa Foxtetti. Aina tarvittaessa kasataan semmoinen tanssibändi. Ja sitten kuorolaulutaustaa on, ja tälläkin hetkellä laulan kuorossa. Ja sitten lauluopintoja on takana musiikkiopistossa, Pohjois-Kymen musiikkiopistossa, ja sitten yksityisen laulutunteja on ottanut. No, haastavaa on ehkä ollut se, että mulla on ollut tää lauluporukan yhteen kokoaminen ja ollaan harjoiteltu yhdessä nämä laulustemmoja, niin se kaikkien laulajien yhdellä kertaa samalle paikalle saaminen on ehkä ollut se tällä hetkellä se haastavin juttu. Varmaankin se, että saataisiin niinku väkeä paikalle kuulemaan tätä musaa. Et se on ihan hauskaa, että taas tälleen pienen, koska ultrabra-bändiä ei itsessään ole enää, niin että saadaan tää musiikki taas nousemaan ihmisten korviin ja mieleen.